Joopa joo. 18. päivä ja perjantai-päivä. Kyllästyin siihen nyt siihen liikkeeseen, mistä olin tilannut sen renkaan, sisurenkaan, että tuota, kun sitä ei tule. Soitin tänä aamuna sille ukolle ja kysyin, että onko tullut, niin se sanoi taas, että ei ole tullut, huomenna tullut. Sanon sille sitten, että ei tarvitse tulla, minä enää ota sitä, minä hain jostain toisesta liikkeestä. Toisesta liikkeestä, niin tuota, ukko vain sanoi, että tuota, saat rahat takaisin, taikka sitten vaihtoehtoisesti voit ottaa tavaraa. Niin mä sanoin, että katsotaan sitten, kun mä tuun seuraavan kerran käymään, kun on jotakin tarvista. Niin, otan. Se on muuten hyvä liike, ei siinä mitään. Vaikka meinaskin vähän mennä Hermosen kanssa, mutta tuota, sieltä löytyy niinku tag-tagia hyvin noita kaikkia kuluvia osia, varaosia, suodattimia ynnä muita ja noita liikkuvia osia, mitkä kuuluu ja kahvoja ja valoa. Ja tuo lamppukin on niin erikoinen, että sitä ei taho löytyä oikein tavan autovarusteista, se pitää hakkea tuolta niinku alan liikkeestä tai kupotan liikkeestä löytyy. Tässä siellä tuuperuuttelua tag-tagilla naapurissa, mitähän se tekee. Ja asun sieltä hakenna tavarata. Tavarata se on, kato se on 2G-pas. Niin tuota, mikään se sitä vie? Varmaan kaatopaikalle vie tavarata. Siinä on se vanha pappa, mikä kuoli joku aika sitten, niin asusti tuossa reunahuoneessa ja sen lapsia asustellaan tuossa 3 kappaletta kanssa, tyttöjä ja tuota, siinä on niinku 2 taloa tuossa tien toisella puolella. Ne on tyhjentänyt sen papaa irtaimistoa nyt, niin tuota niin taisi olla tuossa semmonen kuorma tuulla tag-tagissa, mikä männöö kaatopaikalle, vähän vaikutti siltä. Lähti tuonne suuntaan. Mä ajattelin, että siellä roudataan perintötarpeita tuohon, kun tuo tuun vaimo on yksi kanssa sen papaan lapsista, niin tuota ajattelin, että jos ne niitä roudailoo tuonne tuun luokse vehkeitä. Se on semmonen hamsteri se pappa, se on ollut entinen rakennusmies ja sillä on kaiken näköistä tarviketta ja pelliriepaletta ja kaiken näköisiä toisten aarteita ja toisten ei niin aarteita. Mutta tämä lähti nyt vähän sivuraiteille tämä juttu, niin tosiaan tänä aamuna sitten kävin hakemassa tuosta paikallisesta liikkeestä niin uuden sisukumin ja tuota kummi olisi nyt tuolla paikallaan. Pit katsella, että onko se oikein kokoinen. Kyllä se on, kun tuossa on vähän outoja numeroita ollut tuossa toisessa, mutta on siinä ylempänä on oikeat numerot, eli 825x16 on tämä rengas. Sen jo pujottelin tuonne sisään ja tuota, täytyy siihen pikkusen laittaa ilmaa, että se pullistuu niinku tuonne reunoille, että se ei jää kuin tuon toisen vanteen kappaleen ympäsöä tuohon päälle, niin ettei se jää sinne väliin. Jos se sinne väliin jää, niin sitten se on tuota kyllä hyvin äkkiä entinen. Jonkun verran, mutta mahdollisimman vähän kuitenkin. Se on sitten helpompi laittaa tuo toinen vanne tuohon päälle. Nyt se on hyvä. Se pysyy tuolla niinku ulkokehällä. Ulkokehällä, niin tuota, silloin se on hyvä.
Minä tuota vähän hioin tuota vanteen sisäpuolta enimmistä ruosteista pois. Pitäis saada nyt tuo venttaili. Venttaili sattumaan kohilleen. Mutta eihän se tietenkään sieltä tule. Tulee ennen kuin sitä käsketään. Joo, ja vähän vessyä koneeseen. Taikka soodaahan tämä on. Soodan waterlukko tässä. Singha sooda. Mihinkäs minä laitoin se? Työkalut on kaikki tuolla selän taakse kerätty. Tällä on hyvä puristaa. Puristaa, kun se jää nyt tuota niin tuommoinen vajaa 10 senttiä, niin tuo erilleen toisistaan nuo vanteen puolikkaat, niin täytyy puristaa tämmöisellä, niin puristimella niitä kassaa. Se onnistus vähän pitemmällä pultillakin tuosta keskeltä napata yhteen, mutta. Ei nyt ole tässä semmosia. Niin puristetaan tällä. Aurinkoinen päivä on muuten tänäänkin ollut. Niin kuin ollut eilenkin. Vaikka mä eilen sitä vessatteesta, niin vessatteesta höpöttelin, niin eipä se paljon satana. Siitä ei tullut kuin muutama pisara tullut tuohon sajeen mittariinkin. Tällä tämä käy köykäisesti tämä homma, kun laittaa yhteen ja pultit paikalleen, niin sehän istuu siinä. Katsottava vaan, että nuo reijät osuu kohilleen. No eihän ne osu. Eihän ne osu tietenkään, vaikka niitä yrittää sihtailla kohilleen, niin eihän ne tietenkään osu. No aika lähellä. Voi laittaa noita pulteroisia siihen. Nämä on noita keskelle noita isompia pulttia ja nämä on sitten niitä pienempiä. Joo. Pannaanpas tuohon malliksi pari reikää. Reikää, niin sitten ne pysyy vähän niinku hepissä. Mulla on tässä vielä tuo veen poistaja kiinni tässä letkussa. Se on joskus ollut yhdessä maalaustyössä, niin veen poistaja siinä. Ja tuota, tässä on välissä vielä semmonen letku, mikä kierti sitten tuota jäävesipöntössä. Ja jäähtyy se ilma. Rupesin taas miettimään liikaa. Ei pitäisi miettiä, kun tehdään vaan. Nyt täällä on jo kurraakin tuota kengän alla, kun mikäs mun numero se on, niin aukasin tuota soodapulloa, niin se vähän kuohahti.
muovinen penkki, niin ei taho kestää minun kiloja, rupeaa jalka taipumaan, kun... Kiristyskö se tuosta vai lähtöönkö pyörimään tyhjään? Se sen verran kiristyy, mitä tarviikin. Ei ne tarvii vielä ihan älyttömän kirreellä olla. Sitten laitetaan loputkin. Nuo on vaan tuossa nyt ohjaamassa, että kaikki mahtuu paikalle. Kahdeksan pulttia, kun niitä lie on. Joo. 8 kappaletta. Vähän jää yli, mutta aina pitää olla siltä varalta, että jos hukkuu, niin taikka särkyy taikka jotakin, niin ja ei satukaan kottoa löytymään varaa ossoa, niin on sitten mistä laittaa. Tahtoo aina tulla yllätyksiä näissä remonttitouhuissa välillä, niin läpäs karkkaa. On hyvä olla aina vähän tämmöstä tilipehööriä ylimääräistäkin ja siinäkin mielessä, että sitten niitä pikkuhiljaa kertyy tuonne varastoon, niin jos tulloo jotain pikkuhaaveria, niin niitä aina tarvitoo. Sieltä rupes kauempata kuulumaan Pamokin tiedotteita. Kaiutinjärjestelmän kautta. Eikö myö tässä välissä jo kahvit keitetä, johon tässä on 10 minuuttia touhuttu. Onhan se jo sillä touhulla niin kahviaika. Sen verran tuossa vielä otan, että kiristin nuo pultit ja alakukirreyteen ja tussautetaan vähän ilmoa sinne. Se minun painemittari. Sen pitäisi kyllä olla jossakin täällä. Täällähän se on. Näkyy vähän paljonko siellä on painetta. Se ei varmaan vielä... Kestäisikö se lie painaa? Kestä. Se, aina kun sillä on vähän ilmaa, niin se ei välttämättä kestä tästä painaa ilmaa. No ei se kestä nytkään oikein kunnolla. Se tahtoo painua tuo venttaili tuonne. Ei pysty painamaan tarpeeksi kovaa, se tahtoo painua tuo venttaili tuonne vanteen sisään. Pidetään vähän tonkiloilla tuosta juuresta avuksi. Näissä tämän tyylin venttaileissa, kun niissä ei ole sitä ruuvia, millä venttiili kiinnitetään. Ja sieltä rupesi kompressori huutamaan, annetaan se tulla täyteen juuva ne kahvit. Joo, ja kahvit on juotu, niin pyöräytetäänpä rengas paikalle. Siinä on hyvä käyttää apuna tuommoista jotakin lankun pätkää, että vähän nousu tunkilla voi sitten sääjellä. Kunhan saa yhdenkin pultinreijän sattumaan sen verran kohdalla, että siihen saa pultin, niin sitten sitä on helppo pyöritellä.
Yksi sattu just ja just. Just ja just taitaa saada siihen moderi. Ei mahtuna vielä lukkorikka väliin, mutta se on nyt siinä hepissä. Hepissä, niin se on helppo pyöritellä näitä muita kouhilleen sitten. Eihän sinne näkään. Joopa joo. Ei remonttia ilman pieniä pettymyksiä kyllä ikänä. Viimeinen pultti, mitä tuosta kiristin koneella vähän lisää, niin eikö siitä paakahtana jenka, se leikkasi kiinni. Ja olipa hankala saada pois. Teutaroin sen kanssa, yritin, että ruuvimeissilille vähän kiilata sitä, että se nousi takaisin kierteelle takaisinpäin, mutta ei. Olisi vaan rälläkkä haettava sitten. Kierre meni ihan entiseksi. Niin kuin just sanoin tuossa alussa, niin kannattaa aina olla niitä sen varalle ylimääräisiä pulttia, että jos jotakin sattuu. Se varmaan meni vähän vinnoon tuossa alkuvaiheessa ja tuohon ihan tunnoton tuo tuommoinen kone, niin sehän vääntää kyllä. Sen takia mä yleensä väännän vähän silleen nuo pienemmät pultit ainakin, että tuota en väännä ihan tiukkaan, vaan tuota niin tiukkaan sitten avaimella loppuu. Ei se noita tuommoinen missä 17 millin kanta, niin sehän vääntää vaikka minkälaiselle korkkiruuville tuo kone sen pulti, jos niikseen tullo. Tai nuo nyt korkkiruuville mene, nuo sen verran kovempia, mutta tuota. Kyllä niistä jenka lähtöä sitten sopivasti leikkaantuu. Mutta rälläkällä se sitten lähti, kun sain sitä pikkusen nousemaan tuosta kantaa, että ei tarvitse tuota hankala paikka, kun tuonne ei mahu rälläkkäkään väliin oikein kunnolla sitten leikkoo tuota vannetta, niin ei sekään ole hyvä. Mutta kyllä se sieltä sitten lähti. Lähti, kun kunnolla käskettiin sitä. Nyt ei ole oikeastaan muuta kuin otetaan vehkeet pois pukilta ja kerätään vähän kamppeita. Niin se on siinä. Hiki oikein tuli tuota pulttia punnertaessa tuossa. Ei muuta kuin otetaan vehjes alas. Aamulla päästään veenpumppuun touhuihin. On sitä tämän homman kanssa vähän teotaroitukin sitten. Ooteltu sisukumia ja vaikka mitä. Mutta nyt se on siinä. Se on kyllä jo korkein aika, se venpumppuun homma on niin paljon myöhässä nyt, että ei olisi pitänyt kyllä olla. Tämä patentti pitää vielä tämä putki laittaa oikealle kohdalle ja nuo venpumppausvehkeet paikalle, niin aamulla ei ole sitten muuta kuin lähtö. Minä en ole oikein sillä lailla aamuihmisiä, että heti aamulla kun herää, niin toimis ihan täydellä teholla, vaan mielellään tekköä sillä lailla, että ei aamulla enää ole hirveästi järjesteltävätä. Sen vetelin tuonne noin vaan vähän kauemmaksi, että kun siinä ei ollut rengasta tuossa vehkeessä, niin ei saanut siirrettyä enää tuonne seinän varteen, niin sillä vetelin vähän tuonne sisäänpäin tuota putkea, että peruuttaa autolla tuosta, niin se on just tuolla sopivasti kuolleessa kulmassa tuo putken pää, kun kahteloo, niin
pian peruuttaa tuohon takalasin rikki. Joskus ajatuksissaan niin on ollut pikkusen lähellä. Pikkusen lähellä sekin homma, mutta nyt ei enää haittoa, kun no eihän se nyt asetu siihen millään. Missä se on kiinni? Peruuttelua ajatuksissaan, niin siinä käy huonosti. Ei ole mukavata ruveta ikkunata uusimaan sitten. Semmoista ennaltaehkäisevätä työtä. Mutta nyt se ei enää haittaa, kun me saadaan vieriteltyä tää tuonne seinän varteen. Tämäkin pää muistaessani kiinni. Minulla on kerran käynyt silleen, että läksin tuonne pellolle ja jätän toinen pää pois laittamatta kiinni, niin tuli rytky, niin se hyppäsi tää putken pää tuonne tielle. Mutta onneksi siinä ei sen kummemmin käynnä. Pikkusen meni tuo päätyverkko tuolta luttuun. Mutta ei muuta. Muuta ei tapahtunut. En löytänä niitä sopivia muovilaatikoitakaan. Täytyy joku kerta, kun käy Pixiissä siellä on, ottaa semmosia lootia sitten perälautoa kiinni, niin pysyy tavarat kyyvillä. Naapurille näkyy tuleva multo siellä pikkukuorma-autolla hankalaan kulumaan perruuttaavat, kun se on tuossa mennyt ees taas vaikka mitenkä päin. Aika kellellä on tuo, kyllä kun lähtee kippaamaan, mitenköhän tuossa käy. On vielä ihan kukkupää kuorma kyllä. Kyllä se siihen hyvin vaan mään, vaikka on noin kallella. Täkki on nyt siinä. Siinä ihan niinku oikeastaan lähtövalmiina. Mutta kun laittaa Lörssonia tankkiin ja tuota antaa pallaa. Täytyy vielä nämä loputkin työkalut täältä keräillä. Täällä nyt oikeastaan on kuin tunkkia ja sen semmoista, nuo pienemmät kalut jo viskelin tuonne pajan pöydälle oottamaan takaisin lajittelua. Se on vaan, ei tarvii iso työmaa olla, kun mahoton määrä on vehkeitä levällä. Mutta eiköpähän se siitä. Joo, tämä se on semmonen työmaa, mikä kannattaa tehdä aina hyvin. Hyvin remontin jälkeen, että laittaa kaikki sinne, mihinkä kuuluukin. Niin ei tarvii kirroilla seuraavan sitten tuota niin työmaan kanssa, että kun on kaikki vehkeet hukassa. Pitää vielä illalla mennä kahtomaan, niin tuota ihmettelemään tuonne riisipellolle, että
Onko siellä miten paljon vesilaskena siellä järvessä, että vähän suunnitella sitä, että mistä pystyy hyvin ottaa vettä, vieläkö tullaan siihen vanhalle paikalle lyhkäisellä letkulla vai tuota, pitääkö sitten ottaa pitempi letku ja pumpata sieltä ihan rannasta. Sen kun kahtoo valmiiksi, niin tietää heti aamulla mitä tekköä. Laitoin tuota ruuvilukitettakin noihin muttereihin. Meinas unohtua, mutta tuota laitoinpa sitten kuitenkin. Se on mukava sitten aamulla mennä tuota niin työmaalle sinne, kun on selvät sävelet. Mikä numero tämä onko? On se 21, mutta eikä ole. Heikko avain on niin heikko. Heikko, että eihän tästä näy, että mikä numero tämä on. On siellä joku numero tuolla, mutta se on 19. Mihinkä minä semmoista avainta on tarvinna, kun ei kun niin, siinä olki 19 ja 17, eikä 21 ja 17. Ne ulommat pyöränpultit, ne on, meinaan ne on 21. 21, niin rupesin vaan siitä miettimään, että mikäs nyt on okei homman nimi. Puuttuu muuten yksi musta hylsy, missähän se on? Millinen, missä minä olen niin isoa tarvinnut? En ainakaan tällä työmaalla. No se on varmaan jossakin paremmassa kuin tallessa. Joopa joo! Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin päivän touhujen jälkeen niin tultiin tänne Ricefieldille ja täytyy katella vähän sitä vesipolitiikkaa ja kastella pannaani. Kaivin kone täällä möyhynnyt, niin mikä tasoitettiin aikaisemmin tämä tie, niin tää on kuin kynnöspeltoa nytte. Ois suona tasoitella paremmin jälkäsen, mutta kun ei joutana vahtimaan sitäkään. Joopa joo, täällä ollaan Ricefieldseillä ja tuota alkaa pikkuhiljaa tässä meidän järvessäkin niin vesi olemaan vähissä, ei ole saatu siihen lisää vettä nyt näinä kuivina aikoina. Kyllä siitä nyt vielä muutaman kerran, pari kolme kertaa pumppoa, että tämä sato luultavasti saadaan ja tuolta saadaan tuolta kaastelukanavasta lisse. Tätä minä tulin kahtomaan, että
pystyykö tästä ojasta vielä pumppaamaan, niin saa lyhkäisellä letkulla. Letkulla työntää vettä tuonne peltoon tuutata aamulla, niin kyllä tästä vielä pystyy. Ei oo vielä vesi ihan niin allalla. Se on nyt pysynnä, kun tuo kaivinkone kävi sitä luiskoomassa vähän se. Tuosta katkoin noita tuon puun juurelta noita köynöksiä ja kahtelin, että täälläkin varmaan on. Onhan täällä. Täälläkin männöö noita tuommosia. Tuo yksi on narua, mutta nuo takana olevat on sitä köynöstä ja tämä nousoo tuonne puuhun. Se tappaa pikkuhiljaa koko puun, kun se sinne tuota niin nousoo. Kaivinkonekin on tätä vähän runnonen, mutta kyllä tästä vielä puu saadaan. Minulla on tuossa tuommoinen työkalu, millä minä niitä aina katkon noita köynöksiä, että pysyy puut hengissä. Yllättäen diy-kaupan tuotoksia. Tää on tuolla mopon satula alla aina. Tällä pystyy sahailemaan vähän isompiakin ja kulkoo aina mukana. Täällä on hyvä katkoa noita. Täältä juurelta kun katkaisoo ne, niin no tuo oli jo entinen. Tuo on ollut vielä kiinni ja tuolla on kiinni vielä kanssa. Ihan tuoretta. Juurelta kun katkaisoo nämä, niin ne ei pääse sitten kipuamaan. Tuo ei ole köynnöstä kyllä. Täällä taas on kyllä näitä. Ne kipuaa tuonne puun latvaan ja ne tekee semmoisen homma, että se kohta tuota niin kuoliintuu koko puu. Täällä on motta noita. Nuo ei ole mukavia muurahaisia. Semmonen kun urasoo, niin se on monta päivää kippeä. Täytyy käydä kahtomassa vielä nuo meidän Jamaikan serryt, että mitä niille kuuluu. Ne on tuolla jossakin. Aika kuuma keli on kyllä. 37 asteeseen nousi tänään lämpötila. Näitä reunojakin voisi myrkytellä, mutta en ala enää myrkyttämään. Tää alkaa pikkuhiljaa olla siinä mallissa, että rupeaa pukkaamaan riisiä pihalle, niin tuota ei myö näitä heiniä enää täältä myrkytellä. Täällä on niin vähän käyntiä ympäri nurkkia, että torjutaan heinää vasta sitten kun se on tarpeellista. Mutta katsotaanpas noita, ja se unohtuu se sahaa tuonne. Tällä on hyvä nyppästä niitä, kun nykäisyä vaan, niin männöö poikki. Täällä on näitä minun Jamaikan serryjä. Nää meinaa joutua heinän valtaan tai näiden köynöksien valtaan. Niitä käynnä tässä vähän suihtimassa aina pois. Näissä nyt ei olekaan paljon. Nämä alkaa olla tämmöstä jo miestä korkeata. Tähän tullaan hyvä taukopaikka tähän, kunhan tuota niin aika joutaa. Kylläpä ne nyt alkaa olla vappaita köynöksistä. Nämä minun Jamaikan serryt. Täytyy niitä aina välillä käydä kahtomassa. Tähän tullaan hieno katos sitten, kun nämä kasvaa isoksi. Tänä vuonna ei ole kasvu ollut kovin mahtavata, kun on satana niin vähän. Sataas kunnolla, niin nämäkin täältä kyllä virkistys. Vieläkin täältä löytyy näitä. Vaikka koitin niitä
Koitin niitä tuosta katella, niitä oli iso kasa tuossa. Ne olisi tosiaan kuolintuna siihen, jos olisi antanut vaan olla. Nolla noitten köynöksiä, ne on tuommoista jo peukalon vahvusta. Niillä on varmaan juurta kuitenkin tuolla jossakin, mistä ne saa vettä tuolta. Niin kuin tästäkin pumpattiin vettä aikaisemmin tuonne peltoon, mutta eipä pysty enää. No nyt ne on taas laittana tulia tuolla hiekkakaivoksen puolella ja vähän muuallakin. Savu nousuu joka puolelta. Tietääpähän ainakin, että tuolta ei viiti lähteä kotia kävelemään kuin ajelemaan. Mahoton pössäkkä siellä. Mutta nämä tästä jatkaa kasvua. Taimaassa saa olla vähän varovainen, jos näitä köynöksiä nykii. Niitä on nimittäin katsottu juurineen heti. Niin niitä on semmosia köynöksiä, pitää vähän tietää mihinkä näppisen laittaa. Niitä on semmosia köynöksiä, mitkä polttaa. Polttaa ja ne on sitten ne on sitten ikäviä semmosia. Täällä niitä on piilossa vielä. Vielä iso nivaska. Yrittävät pysyä piilossa, niin ei saa noita pois kaikkia. No sieltähän niitä kasvaa tuolta penkasta vaikka kuinka ja paljon. Mutta ei anneta niiden kasvaa tähän. Sitten kun nämä Jamaikan serryt tästä vähän kasvaa isommaksi, niin sitten siinä käy sillä lailla, että ne voittaa tämän köynöksen ja köynöksellä ei ole enää mitään asioita sinne, kun siihen tulloo semmonen hyvä varjo, niin köynökset pysyy pois sieltä. Täällähän näitä on vaikka kuinka paljon heti. Miljoona vartta. Tämä on niin sanottua mekaanista poistoa, eli kitkemistä. Ei anneta meidän hyviä Jamaikan serryjä kuoliintua siihen, että tullaan köynnöstä. Niitä vaan tuli iso kasa tuosta. Tähän tullaan vielä mukava paikka istuskella, saa rannalla varjossa istua ja sitten otetaan nämä heinät ja papungit ja muut tästä pois, niin ei oo kärmeitäkään. Mutta nyt me lähdetään kotia kohti. Vielä siellä tullaa minun jalassa mukana noita köynöksiä. Joo. Ja tuohon vielä mitä riisipellolla pikkusen meinasin alkoa puhumaan, mutta en kuitenkaan vielä puhunut, niin nyt on semmonen tilanne täällä Taimaassa. Tuossa lueskellaan noita lehtiartikkeleita ja muita, niin ovat kertoneet, että nyt on se El Nino vaikuttaa Taimaassa taas vaihteeksi niin paljon, että joen pinnat on allalla. Koirille tuli hälytys tuonne pimeäseen mehtään, menivät kaikki sinne. Mutta niin kuin just eilen kävin kahtomassa tuota joen pintaa, että onpa niin allalla, että en muista, että olisi tähän vuoden aikaa ollut, onko liian ikäänä. Ja nyt nämä tekojärvetkin, mistä myös saadaan vettä, niin tuonne suihkuun ja vesihanoihin ja myöskin tuonne riisipeltojen kaasteluun, niin niiden pinnat on 40-50%, kun tähän aikaan vuodesta ne on monesti aika lähellä pullopersienä, eli siellä jossain 80% hujakoilla ja ovat varoitelleet nyt viljelijöitä niin uutisissa tuolla internetin puolella kuin radiossa, kun sitten tuolla meidän paikallisissa tiedotteissa, mitkä tullut tuolta kaiutinjärjestelmän kautta, että
kun nämä riisisadot on korjattu, niin ei kannata kylvää lisää. Kylvää lisää, eli jos, jos ei saada kunnon vessatteita syksyllä, niin se saattaa seuraava riisinkylvä mennä tuonne vasta ensi kevääseen tai ensi kesään asti. Niin kuin yhtenä vuonna on käynyt, ja silloin oli just aikanaan oli tämä El Nino-ilmiö siellä taustalla. Taustalla, mikä aina aiheuttaa kuivuutta näille seuvuille, mutta sitten toisaalta nyt tuonne pohjoisiinkin on tälläkin hetkellä, ihan tässä päivien sisällä, povattu isoja vesisatteita. Raskaita vesisatteita, eli ne vedet valluu sieltä sitten taas pikkuhiljaa tänne päin. Ja se tilanne voi olla loppuvuodesta sitten ihan toinen, mutta tämmöisiä ne nyt ennustellaan. Siis nyt puhutaan Tsaopaijajoen tästä niin kuin vesialueesta, mikä tämä on. Ja sitten taas niin kuin noita uutisia lukkoa, niin tuolla Menam-Kong-alueella, eli Mekongjoen alueella, niin siellä on taas pinnat paljon korkeammalla. Siellä on ollut tuolla Isanin perukoilla, niin siellä on ollut rankkoja vesisatteita, ja siellä ei ole veden kanssa mitään ongelmaa. Tässä aikaisemmin taas, kun meillä oli paljon vettä täällä, niin sitten Mekongilla oli uutisia, että siellä ei ole vettä, ja onpas paskaset varpaat, kun tuolla hilipotellut pitkin peltoja. Niin siellä oli niin kuin, että siellä hiekkaa särkät näkyy ja vettä ei ole. Ja syyttivät kiinalaisia ja kaikkia, kun ne teki sen ison paon sinne. Padoon sinne Kiinan puolelle ja syyttivät, että eivät päästä läpi tarpeeksi vettä, että siellä on kuivuutta. Mutta tällä hetkellä siellä on ollut ihan ok tilanne. Sielläkin puolesta. Mutta tosiaan nyt justiinsa illalla viimeksi tuli tuolla kaiutin järjestelmässä, että elikkä kylyväkö uutta riisiä, jos ei ole vesivarastoa ja ei ole takkuuta, että riittääkö vesi. Ja nythän me ei ole saatu vesivarastoon vettä, kun ei ollut lupaa ottaa. Sitä on ollut niin vähän. Niin vähän, että sitä on jaettu tasapuolisesti kaikille, ja niin kuin näette, niin se meidän järvikin on aika lailla siellä ruppaa pinta olemaan, että ei sitä monia kertoja enää pumppailla. Luultavasti se kuivaa tänä vuonna kokonaan, koko järvi. Eipähän siinä, meillä on tässä asioita tälle päivään, niin pallaillaan huomenna asiaa, ja ei pulista tänä päivänä enää enempää. Tälle päivään ei oikeastaan tässä ole muuta kuin, että se on se perinteinen, että kiitoksia kaikille katselijoille, kommentoijille, kuikuilijoille ja ihan kaikille muillekin. Peukkumiehille, peukkunaisille ja kaikille vaan kiitoksia paljon ja mukavata on teidän kanssa ollut tätä matkaa tehdä. Ei siinä mitään, pallaillaan tälle päivään, se on moro.